Hauskaa iltaa ja onneksi olkoon vielä kerran. Annetaan tähän kohti vielä 10 aplodit tai mitä. Teille ja... Hyvä me. Mahtavaa. Ja nyt mä en ollut alusta saakka kuuntelemassa, en tiedä kuinka monia puheita ja kiitoksia niille ihmisille, jotka on järjestänyt aikana kaikenlaisia tapahtumia, jatkaa edelleen ja sitten varsinkin ollut järjestämässä tätä iltaa. Antaas tässä kohtaa heille kollektiiviset aplodit. Hyvä. Voi että. Mä oon Kämäräisen Marko, pieni pätkä komiikkaa ja sitten juhlat jatkuu. Ja on kyllä tyylikäs kamaa. Tuolla oli 79 vuodelta ja sitten oli kello 11 balettikilpailu ja seuraava oli disko kello 18. Tykkään jotenkin, että niinku, turhat karsitaan pois. Keskitytään siihen, mikä on tärkeää. Tää on hienoa. Tosiaan Kämäräisen Marko plus 8,5 on mun silmälasien voimakkuus ja en tiedä oliko Sannalla ja muilla järjestely Timolla ja näin, oliko tämmöistä sisäpiirin tietoa tästä ongelmasta. Tosi hienoa, että istutte näin. Nyt on niinku molemmille silmillä oma yleisö. Mites perssilmä? Yleisö on siellä. Mä suoritin aikanaan asepalveluksen Kontion rannassa, Joensuun lähellä oli vielä varuskunta, muistatte. Mun tehtävä oli siellä sitten, tiedättekö, tämän huonon näön takia, niin semmoinen, että sillä ei ollut niin paljon väliä, ei ollut niin pilkun päälle, että miten se teki. Hoidin kirjanpitoa. Ei ole tullut kutsua kertausharjoituksiin. Se on mahtavaa, meillä on edelleen, tiedättekö, sukujuhlassa semmoinen tapa, että otetaan sitä yhteiskuvaa. Se on yhteiskuvaa, siinä on se tärkeää, että kaikki onnistus, no siinä on kuva. Monta kertaa pitää yrittää. No niin joo, että otetaan uudestaan, että Marko oli taas silmät auki. Upeeta! Mä olen 42-vuotias ja aika lailla niin samaa ikää kuin teidän seuraaja. Me esitetään paljon koomikot, jotka yökerhoissa baarien nurkissa näin sellaiset parikymppistä 25 porukkaa ja sitten kun itse on niin keski-ikäinen alkaa niin nyykähtää ja alkaa väsynyt ja näin ja puhuu niistä aiheista lapsia ja väsyttää ja se menee niinku niiltä ihmisiltä 25 aivan yli. Ikääntynyt. Nyt mä katson teitä. Nyt ei mene ikääntyminen ohi. Nitroliska. Täällä on useampi olla ihan viimeisiä keväitä menossa. On mahtavaa. Mut sit kun se hyväksyy, eikö se oo? Sit se hyväksyy, ettei oo enää ihan poikainen, niin kuin mäkin. On hyväksynyt, että on niinku setä. Ajatukset. Että kun näkee jo joku parikymppisen, tulee jo vähän huono omatunto siitä, että katsoo. Mut sit kun se hyväksyy, että on niinku setää ja setän ajatukset, sitten alkaa avautua jotenkin semmosia hienoja maailmoja, uusia todellisuuksia, joita ei ole tajunnut ennen. Mä olin työmatkalla Helsingissä nyt, menin hotellissa kyypyhuoneeseen pesulle, että mahtavaa, että suihkussa on kaiteet. Saa ite pestyä jalat. Ja sitten asiat, joista riemastuu, nyt kun vertaa siihen, mitä oli joskus muksuna. Nehän ei ole enää ihan kauhean rajuja. Muksuna ajoi pyörällä ja oppi, että kattokaas, fillarilla, ilman käsiä. Nyt rajuimmillaan kun ajaa pyörää siihen, ilman hanskoja. Katsokaa, setä ajaa, ilman hanskoja. Tämmöistä ette ole varmasti nähneet. Ottakaa videolle. Kyllä. Hienoa jotenkin, joo. Tässä on nyt siis, onko tässä niinku 3 leirin tyyppejä? Nyt on siis, nostakaa kättä pystyy, ketkä on niinku kumpare-tyyppejä. Alright, hyvä. Sitten on hypyt, eiks niin? Ja sitten on baletti. Eniten! Miten voi olla? Ihan mahtavaa! Joo. Mutta se on hienoa, se on jotenkin hienoa, että helvetin pitkät sauvat ja sellaiset just niinku, että jotenkin miettii, että tyyppi, joka menee niinku lauantai-yönä tonne Kyllöön niinku ensiapupoliklinikalle. Hirveä ruhjevamma jossakin ylärinnassa. Mitä sä oot tehnyt? No, kato sauvavoltti. Laji on kuollut, mutta mä teen edelleen. Kotona omassa pihassa. Kotona omassa pihassa. Te muistatte muutama vuosi sitten Jypillä sellainen pelaaja kuin Jääskeläinen. Hän oli loukannut jalkansa
Sitten tuli Keski-Suomalais juttu urheilusivuilla. Ja sitten oli hetken päästä uusi juttu. Ja otsikko oli, sen urheilusivun jutun otsikko oli Jääskeläinen toipuu pelättyä aiemmin. Mun mielestä se on hienoa. Mulle jännitti silloin kotona, että pärjää paljon paremmin. Sitten oli joku kiinteistönvälitysfirma, en muista tai mikä oli. Kiinteistönvälitysfirma, kaksivärinen juliste, tiettäkö, yksi lause, se slogani siinä keskellä, siinä luki, asuminen on nyt in. Kyllä, näin on. Mä oon sanonut aina kaikille mun kavereille, jotka ei asu. Jonain päivänä tämä, mitä minä teen, on vittu muotia. Joo hei, kato, jos et on nyt mukana tässä asumisjutussa. Jos et on nyt mukana, enää ei kannata lähteä. Ensi kesänä on niin last season. Kukaan ei vittu asu enää ensi kesänä. Siinä on AD osunut. Huikeeta. Tästä tulee 2,5 vuotta aikaa. Mä olin polkupyörällä itse asiassa tuossa Savelan suunnassa. Siinä oli nyt tunneleita. Oli ilta, pimeät lokakuu. Mä ajoin polkupyörällä ihan normaalisti, tiettykö nää kevyen liikenteen väylää. Niin yhtäkkiä, tiettykö siis tunnelista tuli nainen polkupyörällä eteen ilman valoja. Ja mä en ehtinyt tehdä yhtään mitään. Mä törmäsin siellä sen naisen pyörään, lensin vauhdilla tangoli penkalle. Ja polve osui aika kovasti, jotenkin kiviä oli siinä pientareella. Okei, tiettykö tää nainen ryntäsi mun luokse tosi hätääntyneenä siihen, että missä on kipu. Pystyttekö hengittämään? Hän pahoitteli kovasti ja sanoi olevansa terveyskeskuslääkäri. Tiedätkö, mun teki niin mieli sanoa hänelle, voi ole hyvä ja istu ja kertoa, että ei ole mitään hätää. Tämä on ihan normaalia, että seuraan tilannetta rauhassa viikonlopun yli. Odottelen 4-5 vuorokautta. Jos oireet tästä pahenee ja pitkittyy, niin otan sitten yhteyttä. Kavereiden kanssa on puettanut tämmöistä nyt hirveästi liikkeellä. Ja tämän vuoden aikaan kuuluu tämmöistä. Se olisi ollut makeata päästä sanomaan noin. Lopulta siihen polveen kävi, sitten kun enemmän kipeät, me jouduin siis polven tähystysleikkaukseen. Siellä polvileikkauksessa annettiin kipuun morfiinia. Se on hyvä aine. Saman tien tuli tosi myönteinen mieli. Tosi myönteinen. Mä muistan, että töittiin käytäväsi sängyssä. Radio kuului. Mä mietin, että minkä takia mulla ei ole enemmän Mikko Alatalon levyjä. Miksi? Se on kova aine. Mä näen teistäkin ja siis tässä ajassa niin paljon, eikö niin sitä sellaista, että pitäisi olla jotenkin tehokas. Tulosta pitäisi syntyä nopeasti, tarkasti näin. Ja sehän on tullut yritysmaailmasta, totta kai. Eikö ne sitä välttämättä, että firmat tavallaan loppupelissä onkin olemassa, eikö vaan? Tulosta nopeasti, tarkasti näin. Mut sit se on jo aika päiviä mennyt, tuntuu, että se menee niin meidän ihmisten kaikkeen, niin ihan mihin tahansa tekemiset, jos on jotenkin tehokas ja nopeasti ja tulosta ja näin. Ja mitä enemmän sitä on tullut sitä meininkiä, mä alkan jotenkin tykkäämään niin asioista, jotka on tehty niin vähän sinne päin. Just niin kuin teillä, että helvetinmoinen työ, että hoidetaan rinne semmoiseen kuntoon, että on vitunmoisia monttuja. Ihan vitusti duunia. Sitten huudetaan jollekin rinnetyöntekijälle. Mä tykkään semmosesta jotenkin, että sinne päin jotenkin sellaista kotikutosta. Just että tiedättekö, että mitäs vappu tulossa ja ajattelin, että paistaa kaverille munkit, niin hurahti hiivaan, niin tulisi pontikkaa. Sinne päin. Mahtavaa, tämä on ihana, kun tulee pienet pissat housuille. On jotkut tuliaiset, mitä voi viedä siihen. Tää on ihanaa, no, meillä on kaksi poikaa kotona ja nyt tietenkin tää aika, että ei tarvitse olla niinku kotona, niin tää on niinku paras hetki. Paras hetki se, että. Onko teillä pieni muksu jollain? Okei, no joo, just näin. Mulla on jo mennyt ohi, niin kuin äsken puhuttiin. Onko se jollain vielä oo? Siis, tässä oli nuoria, mutta sitten semmosia niinku aikuisia joilla. Okei, joo, ei sitä. Mä en tiedä, käykö teille, joilla on pieni muksuja, että nää tulee kysyä nää, joilla on joku haave, että pitäisikö hankkia perheellisästä. Tulee kysyä, että onko se raskasta ja pärjäisikö he. Sitten nää sanoo,
näillä on pieni muksu, näillä ei ole vielä ole. Kuule, se on niin lyhyt aika. Se on niin lyhyt aika, kun lapset on pieniä. Vitut. Sitä vaan kestää ja kestää se. Ei lopu ikinä. Mä katsoin tietenkin kalenterista tarkasti, mä olen nyt siis 9 vuotta. 9 vuotta, 7 kuukautta isä. On kyllä jännä, miten hitaasti aika on. Ja sitten täällä on pieni muksu. Sanoin just näille vielä, kuule, kannattaa matkustaa, kun vielä voi. Jos tykkäät käydä suihkussa, käy nyt. Kannattaa peseytyä, kun vielä voi. Mutta eikö niin pientä vanhenneet hommia, mitä pitää käsillä tehdä? Niin koko ajan. Kuka laitetaan ruokaa, syötetään ruokaa, yritetään syöttää, pestään astioita, pestään vaatteita, pestään ihmisiä. Sitten juttelee näitä kavereille mukseista. Come on, Marko, relaa vähän. Eikö sulla oikeesti ole mitään muuta elämää, kun puhun noista muksuista? Niin ei vittu kerkeä. Mutta mä en lopulta tiedä, onko se niinku tehtävien määrä. Vai jotenkin se arjen arvaamattomuus. Eikö niinku vähänkin saa kiinni sit muksusta, että miten se niinku toimii. Nyt hänelle käy nämä vaatteet. Nyt hän hyväksyy tämän ruuan. Hetken päästä vittu ei mitään. Mahtava ikkuna pienten lasten isälle semmoiseen niinku harmonian ja järjestyksen maailmaan. Lottoarvonta. Se on todennäköisyys, jonka voi laskea. Toinen mikä on hieno on selkokieliset uutiset. Päälauseita toistetaan vitun hitaasti. Kiitos, tämän minä ymmärrän. Mutta se on oikeeta. Toiset sit taas lasten kautta asiat, mitä nyt on. Sitten kun on tottunut siihen, että niistä jätkistä melkein joka yö jompikumpi tulee niinku viereen nukkumaan ja ähärää siinä ja sitten lopulta laskee allensa. Kaikkea sitä, niin kun on työreissussa jossain hotellissa, niin ei meinaa osata nukkua enää, kun siinä ei ole sitä kaveria, joka niinku vääntää enää. Sitten on jossain just hotellissa, siellä on se kumuluksessa se tietysti tyynymeno, just tää napakka, keskikova, pehmeä. Pitää soittaa sinne respaan ja kysyä, että anteeksi, mikä näistä on pusi siinä? Niin joo, tää on kumulus, nää on kaikki. Kuuluuko sinne hyvin? Se oli viime syksyä, meillä on 8 kilsaa matkaa tähän keskustaan, mä sain iskä vapaa-ilta. Mä lähdin pyörällä teatteri yksin, fillarilla, ja niin pyöräilykamat, niin kuin trikoot jalkaa, vaimo sinne, että Marko, kun sä et voi lähteä tuollaisissa trikoissa teatteriin. Mä voin yksin teatteriin, mä voin lähteä ihan missä vaatteissa vaan. Vaimo, et voi lähteä tuollaisissa trikoissa teatteriin. Aaro, 9 vuotta. Isä, muista, että sinulla on myös perhe. Hyvä. Se oli hyvä kuin. Plus 8,5 mä sanoin tuossa alussa laseista, se on ihan totta. Ja, mun on aina ollut vaikea tajuta jotenkin pesäpalloilijoita. Jotenkin, että se johtuu tästä näystä. Ja mietin vähän tarkemmin täysin sitten, että onhan se hienoa, että niilläkin ihmisillä, jotka on niin kuin alakoulusta saakka aina osunut siihen palloon, on joku ryhmä. Jossa voi puhua siitä kokemuksesta. Harrastatko säkin suksipalettia? Hyvä! Meillä on yhteinen vamma. Plus 8,5. Ihmisiä on ongelmia alkoholin kanssa, eilähän sanotaan, että se vastaus ei löydy sieltä pullonpohjaa tuijottelemalla. Mä en vittu näe mitään, jos mä en kuule. Sitten se näin sulkapallovuoro, just perinteinen äijäläppä siellä. Marko, milloin olet viimeksi saanut piparia? Kysykää, että milloin olet viimeksi nähnyt piparia? Lasit pois, niin tavallaan en ikinä. Hahmoja on mennyt ohi. Niihin voi osua. Oi. Mahtavaa. Pari asiaa vielä. Tää on jotenkin, tässä on sympaattinen fiilis jotenkin just tää. On tässä 16-vuotiaita ja sitten on niinku 76. Kaikki siihen väliin. Kaikki siihen väliin. Se oli Turussa hetkinen, se on varmaan Humaliston katu tai jotain, siitä lähtee rautatieasemalta näin. No kuitenkin sille on väliin. Pieni pizzeria. Te tiedätte näitä, muutama pöytä. Kivijalka
tai Kadun Kivialan pizzerioita. Siellä oli siis lounasaika tai jotain sellaista, 2 asiakasta, minä ja joku selvästi mua vanhempi mies. Tämä vanhempi mies söi sen pizzansa, pisti takin päälle, käveli keskelle sitä pientä ravintolaa, pysähtyi ja kovaan äänet, että oikein huusi sinne henkilökunnalle jotain näkynyt. No niin, vatsa tuli täyteen! Hei hei! Ja mä tiedättekö, että wow, mahtavaa, että tämmöistä pitäisi olla enemmän. Jostain lääkäristä lähtiessä. No niin, polvi tuli kuntoon! Hei hei! Tai uimahallista lähtiessä. No niin, nyt on puhdasta! Hei hei! Tai sit mummon hautajaisista lähtiessä. No niin, nyt on kesämökki! Hei hei! Mä en tiedä, mä toivon, että tulee vielä päivä, että joku sanoo, että me todetaan, että ei pidä paikkaansa. Mutta musta tuntuu, että pisimpään yhtäjaksoisesti jatkunut sellainen puheenaihe, joka tuntuu menevän niin sukupolvelta toiselle, on, että ei lainkaan kaikki vanhat ihmiset, mutta on edelleen sellaisia vanhoja ihmisiä, jotka pitää nuoria jossain vaiheessa niin kategorisesti laiskoina ja aikaansaamattomia. Se on sellainen kummallinen tapa, mikä joillakin vanhoilla ihmisillä on muistella kaiholla tapaa, jolla työtä on tehty joskus ennen. Se on sellainen raatamisen romantisointi. Eiks niin? Ja sama jostain sukujuhlilla, muistolla siellä sukujuhlilla, että väkisin melkein katsotaan jotain perhealbumia. Katoppa Niilon käsiä. Kato Niilon käsiä. Ei oo ohuet. Kyllä näkee, että Niilo ja Niilon kädet on tehnyt töitä. Ja ikään kuin mä en olisi niin näin riukuinen niin saanut sitä viestiä, mitä mun kuuluu saada. Hän jatkaa, että nuoret, teillä ei ole mitään käsitystä, miten kovan työn takana leipä oli siihen aikaan. Pullamössö sukupolvi, tätä näin. Ja tietenkin, tarpeeksi kauan kun kuulee muuttuu itse samanlaiseksi. Niinpä nyt tietenkin ihan sama, miten meillä tässä maailmassa käy, minkälaisia töitä me tehdään, mihin me päädytään. Mä tuon aikanani jatkamaan samaa valitusta kertomaan tästä ajasta. Nuoret, teillä ei ole mitään käsitystä, miten helpolla leipä tuli siihen aikaan. Katoppa Timon käsiä. Kato Timon käsiä. Ei oo paksut. Kyllä näkee, että Timo on verkostomarkkinoilla. Kiitoksia paljon. Onneksi olkoon. Hauskaa illanjatkoa. Hyvää kevättä.